Kepit kelpaa kepit. Hyvä. Noin, hieno. Hyvin. Aika. Hyvä. Oi kun hyvä, tuo lisää. Tuo tänne, tuo mulle. Tuo keppi mulle. Ai sä lähdet viemään sitä karkuun. Ai hieno. Tänne ympyrää tässä mennään. Ui. Hyvä. Hyvä. Aivan hieno keppi sulla. Onko? Eiköhän riitä. Sama keppi pois. Kiitoksia. Noin. Koiraa ja taputtaa koiraa ja kehu sitä nyt kunnolla, että se oli reipas poika. Uskallisiko katsoa mikä hirviä sieltä tuli. Kerro sun, että me huijattiin sitä. Noin. Hyvä, älä taputtele sitä kelkkaa vaikka nyt hirveä koiraa. Noin, se on hyvä. Oiko hyvä? No noin, sä oot reipas. Noin sä oot reipas. Noin. Hyvä. Semmoinen. Ei tää nyt oo enää mikään. Hyvä. Nyt käy kävelyllä tuolla, mistä kelkka tuli, eli sitten kelkan tuosuuntaan ne. Siinä mettän reunaa suoraan sinne vaan. Siitä voit kääntyä takaisin. Käänny tänne ja kävele kelkan vierestä luopuun. Ihan mene kelkan vierestä.